Onnittelut. Loistavaa Leivi, heti vaan, puolilokkiin. Loistavaa, tosi hyvä. Sitten advanced miehet alle 91 kiloa. Nopeaa Christopher Markus. Levi. Ja kultaan Jymy Parhia. Panin Ali Levinä pystyllä. On. Tässä unissa. Joo. Kippaa! Hyvä! Samuoli! No niin, mene päälle! Ylös vaan! Advanced miehet alle 83 kiloa. Kutonen jäljellä muuli! Ne on ikäviä, ne on. Ei pysty paini ollenkaan. Bronssia Jassin Lerra. Joo, mutta Jujutsuhan pystyy. Jos ei pysty reenaamaan, Ei voi. sillä pitää. Joo. Hopeaa Markus Tähti. Sparta. Ja kultaa Mairo Saa. Haastavaa Leivi, hienosti menee. Loistavaa, taas kädet keskellä. Leivi, siinä on värivitonen jäljellä. Selättää kaveri, sieltä pääsevät mahtiin. Sieltä edetään oikeasti kohti, kun pisteet alkaa. Ippa, selätä kaveri koko ajan selättää. Onnittelut herrat. Sitten pro-naiset alle 65 kiloa. Käsiä vaan puolilokkiin. Koko ajan kaveri vaan selälleen. Älä ota välttämättä etäisyyttä itse. Pidä vaan hyvä etäisyys. Minuutin pisteisiin. Vaikka minuutin Hopeaa Heidi Valkeakari. Raustavaa niin hyvin menee Leivi. Raustavaa koko ajan tosi hyvä. Ja kultaa Oona Mustonen. Raustavaa. Rooli, jalat liikkuu. Loistavaa. 30 pisteisiin. Pelaa itse paikkaa, mistä voi tehdä suorite, kun pisteet alkaa puolen minuutin päästä. Onnittelut Hyvä Levi! Kierrä! Ei tuu! Sitten jatketaan pro-miehet alle 76,9. Kuinka pitää muuli jaksaa? Etäisyyttä, anna vaan kaverilla. Pitää hallintaa.
Pro-miehet alle 76,9 pronssia Toni Survonen. Hopeaa Juho Pakonen. Pitää meidän jaksaa. 3-2, kaikki tasan. Hopeaa Juho Pakonen. Ja kultaa Robert Eklöf. Etäisyyttä uudestaan vaan. 3 minuuttia. Kaveri on tullut aina vappuolusta, saatte nyt kaikkialla. Jatka vaan, kaveri alkaa väsyä selvästi. Hyökkää vaan vei, hyökkää vaan. Miksi sä hyökkää? Kuuli, sä jaksat. Raasta niskestä, sit vaan suutteihin. Esimerkiksi. Sä jaksat kuuli. Onnea heille. Sitten jatketaan miehet Pro 65,9. Leevi, sait kakkosen, 2,5 minuuttia jäljellä. Nyt paineesta lantiota, koko ajan käppäät vaan siinä päällä. Selätä hankkin ja eteneesin tupla-underhookkeihin. Koko ajan painetta lantiota. Sä osaat muuta. Jes, painetta vaan Leevi. Koko ajan pidät itsesi ihan siinä kiinni. Jos saat kädet yhteen, se on loistava meillä. Pronssia Erik Viikström. Yes. Kakkonen edellä, kakkonen jäljellä Leevi. Hyvin menee. Kakkonen jäljellä. Paineista vaan. Yes, edetään kohti ohitusta. Ja uudestaan vaan painetta, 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 painetta. Löytyykö Pro-miesten noin 65,9 kiloa pronssimies? Tuli vähän vihaleeni. Lähdään kautta uudestaan. Lähdään kautta uudestaan. Nyt kaikki siinä. Hopeaa Joel Korhonen. Kaverikin on päässyt. Hyvin jaksaa. Ai! Koko ajan hyvä ottaa sitä raasta vaan siinä. Älä vaan raasta niistä. Hyvä Leevi! Jees! Ja kultaa Tuomas Grönvall. Mitä Tomi siellä huutelet? Kartaa multa. Vai jalkaa siellä? Just noin. Maissa vaan. Painetta vaan sinne. Tosi hyvä. Ja sitten jatketaan pro-miehet alle 98,9. Kättä hajalkaa, hyvä! No niin, minuutti jäljellä muuli. Pronssia Tampereelle Aatu Eränen. Aivan! 55 sekkaa. Hopeaa Dmitri Remeshko. 50 sekkaa. Tippaa. Painetta vaan. Scrolla-lantio. Ja kultaa Hugo Vaare. No niin. 3-5 jäljellä. 3-5 jäljellä. Minä vaan itse siinä halkin puolella. Kuka ei jalat takana, yläkruppa edessä. 3 minuuttia. Onnea heille. Ota siitä kiinni. 20 sekkaa muuli. Minä vaan ei ota vasen jalkaa vähän taempana. Vähän taempana vasen jalkaa. 15 sekkaa. Ja sitten jatketaan pro-miehet alle 87,9. 5 sekkaa. Hyvä Leevi! Pronssille Anton Pelo.
on Jere Komulainen.